Mitä maailmalla tapahtuu, mikä mahtaa olla turvallisuuspoliittinen tilanne? Siitä otetaan tänään selvää. Minä olen Mikko Savola, keskustan kansanedustaja ja puolustusvaliokunnan varapuheenjohtaja. Tämä on Mikon Turpovartti. Tervetuloa mukaan. Tämän kerran vieras on Jari Ronkainen, eli kavereiden kesken Jallu, perussuomalaisten kansanedustaja. Tervetuloa. Kiitoksia kutsusta. Mitä kuuluu ja mikä mies on Jari Ronkainen? No kiitos, hyvää kuuluu, kiirettä riittää. Olen kolmannen kauden kansanedustaja perussuomalaisista Hämeen vaalipiiristä Ollolasta. Mikä sut sai innostumaan erityisesti politiikasta, mutta sanotaan näitä ulko- ja turvallisuuspolitiikasta? Sä oot tämän ajan myöskin toiminut aika keskeisesti näissä turpovaliokunnissa ja puolustusvaliokunnassa. Joo, mä oon itse ollut aikanaan vielä, kun aika siihen riitti, niin mä olin erittäin aktiivinen reserviläinen ja liityin maakuntakomppaniaan aikanaan, kun sellainen perustettiin Päijät-Hämeeseen. Ja maanpuolustus- ja turvallisuusasiat on aina ollut lähellä mun sydäntä ja se on yksi syy, miksi mä olen tänne taloon pyrkinyt. Maakuntakomppania antaa aika hyvät lähtökohdat kyllä ymmärtää se reserviläisten arki. Itsekin olin Etelä-Pohjanmaalla, kun maakuntajoukkoja perustettiin ja se on ollut niissä sitten kanssa siellä teillä mukana. Meistä on aika moni vapaaehtoisen maanpuolustuksen taustalla, ketä tuolla valiokunnassa on. Kyllä näin on ja se on äärimmäisen hyvä asia, koska kuitenkin nyt keskustellaan sellaisista asioista, missä tämä reserviläisten rooli on merkittävästi niin kuin kohonnut, niin se on hyvä, että meitä päättäjiä on sellaisia, jotka on nähnyt sen kehityskulun ihan sieltä alusta asti. Kyllä. Ootko muuten vielä vahva vapaaehtoisen maanpuolustuksen harrasta? Ehtiikö ampumaradalla käymään? Kyllä mä käyn ampumaradalla suurin piirtein kerran kuukaudessa, mutta muuten täytyy sanoa, että noita maastoaamuja on tullut aika vähän, jos ei sitten lasketa näitä valiokunnan reissuja on mukaan. Joo, niissä päässään välillä maastoonkin ihan lähitulevaisuudessa muun muassa. Kyllä. Sä toimit viime kaudella tässä puolustusvaliokunnan varapuheenjohtajan tehtävässä ja nyt oot valiokunnan jäsen, mutta oot sitten tässä selontekoryhmässä, eli ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon seurantaryhmän varapuheenjohtajana. Mutta siitä viime kaudesta, niin mikä sulla jäi erityisesti mieleen? Onko jotain semmoista, minkä näet, että siitä on ollut oppia tälle vaalikaudelle? Kyllähän oppikoulu oli omasta mielestäni aika kova. Mä olen käyttänytkin joskus sellaista esimerkkiä, että mä sain sen poliittisen tulikasteen siinä kohtaa, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja meidän erittäin arvostettu pitkän linjan poliitikko Ilkka Kanerva silloin sairauden takia jäi pois ja se oli tapahtu 2 päivää ennen kuin Venäjä hyökkäsi ja käytännössä silloin se vetovastuu siirtyi minulle ja siinä tarvittiin niin kuin koko joukkuetta mukaan, että päästiin siitä kunnialla eteenpäin ja se oli mulle sellainen oppikoulu, että varmasti niin kuin antoi hyvät eväät niin kuin tähän tulevaan työhön. Kyllä ja hyvällä otteella veditkin valiokuntaa kyllä silloin. Kiitos. Siellä oli hyvä toimia. Joo, Ilkka Kanervan eli Iken Aisa-pari, Ike arvostettu, kunnioitettu ja monien ystävä täällä, mutta oliko jotain semmoista, mitä opit Ikeltä tähän työhön? Ike oli sellainen kaveri, että ei ollut hetkeä, ettei häneltä voinut kysyä neuvoa ja ohjeita. Totta kai mä toimin hänen sijaisenaan jo ennen tätä ikävää tapahtumaa, mutta häneltä pystyi aina kysymään ja aina häneltä sai vastauksen. Ja mä koin, että se oli niinku puolueesta riippumatonta, että hän oli oikeasti, niinku, varmaan just tämän takia hän oli erittäin arvostettu kansanedustaja ja puheenjohtaja valiokunnassa, kun hän otti kaikki huomioon. Kyllä, ja tuki aina nuorempia edustajia myöskin, että se on varmasti tämmöinen kokemus meillä kaikilla, jotka Iken kanssa saatiin toimia. Kyllä. Mutta mä ajattelin, että keskustellaan vähän tästä selonteosta. Eli tämä ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko on meillä nyt talossa niin kuin valmisteilla, ja sen jälkeenhän tulee sitten puolustusselonteko. Mutta tästä selontekoprosessista, meillähän on jo perinne täällä, että näitä tehdään parlamentaarisesti. Minkä arvon sä näet sille, että on tämä parlamentaarinen valmistelu, eli että siellä on sekä hallitus että oppositio mukana sitä tekemässä? Kyllä kun me puhutaan ulko- ja turvallisuuspolitiikasta tai puolustuspolitiikasta, niin
mä näen, että pienen maan Suomen etu on se, että me tehdään näitä asioita parlamentaarisesti ja haetaan sitä mahdollisimman yhtenäistä lopputulemaa. Meillä ei ole hirveästi varaa niin kuin säröillä tämän asian kanssa, ja sen takia mä näen tämän äärimmäisen hyvänä toimintatapana. Ja peilaten sinne viime kauteen nimenomaan, miten puolustusvaliokunta toimi, kun oli vähän sellaisia kriittisempiä hetkiä, niin tämähän toimii ihan samalla lailla. Ei ole puolueita, on vain yksi puolue, jonka nimi on Suomi. Mm. Ja sitten kun pidemmällä tähtäimellä tehdään tätä, niin onni täällä vaihtelee ja hallituspuolueet myös, että kukin vuorollaan vastuussa. Niin, tätähän ei tätä selontekoa tehdä vuodeksi eikä kahdeksi, vaan tähtäin on aika paljon kauempana. Ja sen takiakin se on hyvä, koska hallitukset vaihtuu, mutta ei Suomen linja voi vaihdella 4 vuoden välein. Kyllä. Näitä on tehty näitä selontekoja viime kaudella, edelliskaudella ja sitä ennenkin. Ja tämä on nyt jo perinne, että tämä on ylivaalikautisesti ja katsotaan näitä yhdessä. Mutta miten sä näet, että miten tämä ero on nyt tämä meillä valmisteilla oleva selonteko niistä aikaisemmista, mitä ollaan tehty? Suomen turvallisuustilanne on muuttunut aika paljon ja koko Euroopan tilanne Euroopassa käydään sotaa tällä hetkellä ja se on ihan selvää, että se tulee näyttelemään osaansa siinä meidän selonteossa. Ja totta kai sitten se seuraus siitä, eli NATO-jäsenyys, mikä nyt sitten vuosi sitten saatiin maaliin ja nyt sitten Ruotsikin seurasi meitä perässä, niin nämä on sellaisia asioita, mitkä varmasti tulee nuotittamaan isolta osin tätä selontekotyötä. Niin nyt ei ainakaan tarvitse käyttää kauheasti aikaa, että minkälainen NATO-kirjaus sinne muotoillaan. Joo, ei tarvitse enää spekuloida siitä, että onko meillä ovi raollaan vai ei, vaan me ollaan nyt siitä ovesta sisällä. Kyllä. Kun tämä UTP-selonteko on tehty, niin sitten tehdään se puolustusselonteko. Eli eikö näe, että tässä ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa on tavallaan se iso kehikko ja maailmanpoliittinen kuva, ja sitten puolustusselonteossa mennään vähän yksityiskohtaisemmin määrärahoihin ja tiettyihin muihin niin kuin aika lailla substanssikysymyksiin. Kyllä se on juuri näin ja sen takia se tehdään se ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko ensin, että me saadaan se iso kuva muodostettua ja sen jälkeen mennään syvemmälle siihen substanssiin puolustusselonteon merkeissä ja siinä sitten nuotitetaan tarkemmin se, että mitä se käytännössä tarkoittaa Suomelle, miten tätä puolustetaan, mitä me tarvitaan ja näin poispäin. Että se on tärkeää, että se tulee sitten se jälkikäteen, mutta ne totta kai pitää soida yhteen ne molemmat asiakirjat. Joo, tämä NATO-jäsenyys on meillä iso uusi asia ja meillä on rajoitteita siinä, että kuinka ja minkälainen, mutta aktiivinen maa halutaan Natossa puolustusliiton jäsenenä olla, mutta sitten kun meidän omaa puolustusta mietitään ja ruvetaan sitä kehittämään, niin onko sulla minkälaisia näkemyksiä esimerkiksi asevelvollisuuden suhteen? Että me ollaan kuitenkin maa, joka on pitänyt yleisen asevelvollisuuden, aika moni siitä on luopunut, osa on halajamassa vähän niin kuin takaisin, mutta se ei olekaan ihan niin yksinkertaista, mutta että mikä on Jari Ronkaisen malli, että kuinka meillä reserviläisarmeija kootaan? Mun mielestä Suomessa on toimittu erittäin viisaasti ja kauaskantoisesti, niin kuin on osattu katsoa sitä, että maailma ei välttämättä ole aina niin sinivalkoinen kuin mitä sen monta kertaa uskotaan olevan. Ja Euroopan maat tällä hetkellä monikin miettii sitä, että millä ne nostaa ylös oman armeijansa ja se, että miten he lähtevät varusmieskoulutuksia uudestaan rakentamaan ja muuta, niin kun se ei tapahdu vuodessa eikä kahdessa. Mm. Niin vaan siihen tarvitaan minimissään se 10 vuotta, että rupeaa niin kuin se tavallaan niin kuin kasvaa omaa vauhtia. Mun mielestä Suomen järjestelmä on äärimmäisen hyvä. Ja nyt kun vielä saadaan naisten määrää lisättyä siellä, koska ikäluokat tulee pienenemään, niin meidän on pakko pitää se sodanajan vahvuus, se 280 000, ja sitten se reservin koko se 900 000 niin kuin olemassa. Ja se tapahtuu sitä kautta, että meidän on saatava naisia sinne enemmän, koska miehiä tulee aina vaan vähemmän ja vähemmän tulevina vuosina astuu palvelukseen. Mutta ymmärränkö oikein, että yleinen asevelvollisuus edelleen miehille ja sitten vapaaehtoista kautta naisia lisää? Kyllä joo, ihan oikein ymmärretty. Eli mä en itse näe ja puolustusvoimatkaan ei näe sitä tällä hetkellä vielä ainakaan tarpeellisena, että me lähettäisiin koko ikäluokkaa kutsumaan pakolliseen. Ja sitten jos me mennään johonkin valikoivaan malliin, niin siinä on pieni riski olemassa, että kun Suomessa on kuitenkin vahva maanpuolustustahto.
Ja jos me ruvetaan valikoimaan miehistä henkilöitä joidenkin tiettyjen perusteiden mukaan, niin sinne saattaa jäädä joukkoon sellaisia, jotka ei pääsekään palvelukseen, mutta olisivat erittäin motivoituneita, niin silloin se maanpuolustustahto on yksi iso kysymys, ettei vaan mennä sitä romuttamaan. Kyllä. Olisitko uskonut tätä päivää, että täällä käy vaikkapa Saksan puolustusministeri, joka tällä viikolla on Suomessa ollut, niin ihastelemassa meidän asevelvollisuusjärjestelmää ja hakemassa oppia Saksaan, että kuinka tämä homma Suomessa toimii? No ainakin jos mennään ajassa niin paljon taaksepäin, että en ollut vielä politiikassa mukana, mä en olisi ikinä uskonut, en kuuna päivänä, että tällaista tilannetta tulee. Toki tämä on meille, jotka ollaan niin kuin käyty asepalvelusta, on meille vähän niin kuin sellainen, että tämä kuuluu tähän kuvioon. Mutta nyt kun sitten näkee tämän tilanteen, mihin ollaan kehitytty näiden munkin kaksi aikaisempaa kautta, mitä olen täällä ollut ja mikä tämä on muuttunut, että tämä puolustusvaliokunnan rooli esimerkiksi, niin ennen aina vanhemmat kollegat sanoi sitä, että se oli sellainen vanhojen pappojen jäähyttelykerho, ja sitten kun oltiin jäämässä pois, mutta roolihan on muuttunut viimeisen jopa kolmen kauden, sanotaan sieltä 2014 Krimin valtauksen jälkeen, niin puolustusvaliokunnan rooli on noussut ihan valtavasti. Mutta totta kai se näkyy kansainvälisellä kentälläkin, että mielenkiinto Suomea kohtaan nimenomaan turvallisuuden tuottajana. Me ollaan NATO-maa, joka on selkeästi turvallisuuden tuottaja. Vaikka meillä on pitkä itäraja Venäjän kanssa, niin silti me pystytään ottaa se ensimmäinen isku vastaan ihan itsekin. Kyllä. Kun tässä selonteossa nyt sitten tullaan linjaamaan tiettyjä kysymyksiä, on tämä reserviläisten rooli yleisen asevelvollisuuden kautta, mutta että miten sä näet reserviläisen roolin Natossa? On niitä uhkakuvia, jotkut elättelee, että pistetäänkö reserviläinen nyt Turkin rajalle tai johonkin muualle, mutta että kuinka sä kokoisit tämän prikaatin, mikä Suomesta sitten näihin kansainvälisiin tehtäviin ja Naton joukkoihin osoitetaan, niin miten sä lähtisit sitä tekemään? Kyllä mä lähtisin ihan puhtaasti vapaaehtoiselta pohjalta ja mä uskon aika vahvasti, kun tunnen aktiivireserviläisiä ison joukon, niin tiedän, että siellä on vapaaehtoisia, jotka varmasti on halukkaita lähtemään ja niistä me saadaan se joukko kasattua. Se, että tämä täytyy sitten myös nuotittaa niin, että ne samat henkilöt saattaa olla myös niitä, jotka on siinä paikallispuolustuksessa mukana, niin ettei me vaaranneta sitä omaa paikallispuolustusta, puolustuskykyämme siinä, että me määrätäänkin NATO-prikaatiin samoja henkilöitä liian paljon. No toki täytyy ottaa realismin mukaan, että jos itäraja rupeaa pullistelemaan, niin ei Suomesta lähetetä yhtään prikaatia yhtään mihinkään, vaan silloin me keskitytään siihen oman maan ja oman rajan rajaturvallisuudesta huolehtimiseen. Että tämä on vähän tällaista, tämä pitää kyllä hakea tarkkaan, että mikä on se järkevä, mutta mun lähtökohta on se, että se pitää perustua reserviläisen omaan tahtoon eli vapaaehtoisuuteen. Ja mallejahan meillä on tämän kriisinhallinnan joukkojen kautta olemassa. Kokemusta löytyy. Että odotellaan, että saadaan esitykset eduskuntaan, niin päästään niitä käsittelemään. Määrärahataso on yksi kans semmoinen, Natolla on tämä 2% kriteeri, mutta nyt me ollaan hyvässä asetelmassa näin oppositiostakin katsellessa, mutta tältä eduskunnastakin ylipäätään niin kuin näkiessä, niin meillähän ei ole nyt tarkkaa suunnitelmaa sinne loppuvaalikauteen, että miten tuo 2% taso pysyy, mutta mitä toimia hallitus kenties esittää, että se 2% taso meillä pystytään maanpuolustuksessa pitämään? Niin hallitushan ei ole tehnyt vielä päätöksiä siitä, että miten se toteutetaan, mutta tahtotila on olemassa, että se Naton 2% pitää olla se minimi. Eli jatkossakin se tulee tarkoittaa sitä, että onko ne sitten kalustohankintoja maavoimille tai jotain muuta, millä se pystytään pitämään sitten siinä, että määrärahan tarve on kuitenkin sellainen, että ei me voida laskea sitä enää alle sen 2% missään vaiheessa, vaan se pitää löytää se raha jostain. Jari Ronkainen, loppuu vielä vapaaehtoisesta maanpuolustuksesta. Niin kuin tuossa alkuun puhuttiin, niin sulla on kokemusta siitä omaltakin osalta. Mutta kun meillä on vahva reservi,
Kaikki ei pääse kertausharjoituksiin, vaikka haluaisikin. Se omaehtoinen harjoittelu on aika keskeistä. Ja siinä sitten taas keskeisintä on ampumataidon ylläpitäminen. Me otettiin valiokuntana kantaa, että meidän pitäisi saada 1000 ampumarataa Suomeen. Millä keinoilla me päästään siihen? Joo, itse asiassa tämä on mun mielestä ihan oikea tavoite. Ja tämähän on tosiaan viime kaudella jo valiokunnassa kirjattuna ylös ja se on myöskin hallitusohjelmaan kirjattu. Meidän ongelmahan on tällä hetkellä se, että ympäristöministeriön luvitusasiat junnaa vastaan ja meiltähän vähenee käytännössä radat tällä hetkellä. Niitä taitaa olla reilu 600 tällä hetkellä olemassa. Ja että me päästään tähän tavoitteeseen, on ihan ehdottoman tärkeää se, että ministeriö muuttaa toimintatapaansa niin ja tarvittaessa jopa lainsäädäntöäkin, että me pystytään niin kuin mahdollistamaan ennemminkin, kun mietitään niitä ongelmia, että kyllä meidän pitää tehdä tämä yhdessä niin sisäministeriön, puolustusministeriön, maa- ja metsätalousministeriön kuin ympäristöministeriön kesken. Ja sen verran tiedän, että siellä jotain työryhmiä jo taustalla tekee, että tähän tavoitteeseen tultaisiin pääsemään. Sehän oli vuoteen 2030. Pitäisikö meidän päättää, että otetaan se sieltä ympäristöministeriöstä pois kokonaan ja laitetaan vaikka sisäministeriön alle? No, perussuomalaiset ehdotti, että yhdistetään ympäristöministeriö kokonaisuudessaan maa- ja metsätalousministeriöön, mutta ehkä jos ei niin pitkälle mennä, niin kyllähän se täytyy jollain lailla hallintaa ottaa. Jos ympäristöministeriöllä ei ole tahtotilaa sitä tehdä, se voisi olla ihan hyvin myös sisäministeriön asiaa, koska siellä on sitten niin kuin paljon siihen liittyvää, että niin kuin mun mielestä niin tämä vaan pitää hoitaa. Siinä ei ole kahta sanaa, että se pitää hoitaa, koska se on niin keskeinen osa tätä kokonaan tätä meidän reserviläisten harjoittelut. Siis reserviläisen tärkein tai sotilaan tärkein on, tehtävä on osata ampua. Ja jos ei ne pääse sitä harjoittelemaan, niin me vaarannetaan tämä koko Suomen puolustuskyky. Toinen keskeinen asia on myös, mikä tulee sieltä maakuntatasolta, on se, että maakuntakaavassa huolehditaan, että ampumaratoja on riittävästi. Meillä on Etelä-Pohjanmaalla maakuntakaava valmistelu, siinä yritetään huolehtia, että niitä ratoja on riittävästi. Onko teillä päin ollut tästä keskustelua? No, meillä on siinä mielessä hyvä tilanne, että meillähän on siinä kotikunnassani Hollolassa on tämä Hälvälän varuskunnan harjoitusalue ja ampumaradat siinä yhteydessä, eli se on panssariprikaatin alaisuudessa olevaa. Eli näin puolustusvoimien ylläpitämillä radoillahan ei ole sinänsä sitä ongelmaa. Et nyt isompi ongelma on näiden yksityisten ratojen osalta, että sillä alueella, missä minä asun, niin siellä kyllä pystyy harjoittelemaan, mutta se, että mä tiedän, että Suomessa on paljon sellaisia alueita, missä on pelkkiä yksityisten, jotka kipuilee tällä hetkellä niiden ympäristölupien kanssa. Eli luvituskuntoa, radat pitää saada lähelle ja mahdollisimman lähelle myöskin se päätöksenteko siitä, että kuinka niitä ratoja luvitetaan ja ylläpidetään. Hyvä, kiitoksia oikein paljon, että olit eri vieraana tässä Mikon Turpovartissa. Kiitos katsojille. Ensi kerralla palaamme jälleen mielenkiintoisten vieraiden kanssa turpoaiheisiin. Tämä oli Mikon Turpovartti. Laittakaahan kanava seurantaa ja näkemiin tällä erää.